No niin, morjesta. Me ollaan täällä Kotkassa taas jälleen kerran. Eli me Motoboxilla on nytten näitä Segwayn uusia mopoja. Ja mä tulin testaamaan näitä kaikkia. Mä oon ajanut täällä B110S:llä jo semmonen parisataa kilometriä. E125S:llä mä oon ajanut viime vuonna semmonen parisen sataa kilometriä kans. Joten nämä kaksi on tuttuja. Nyt periaatteessa uutena on tää E110S. Eli tehojen puolesta about-tierallaan samoissa kuin toi B110. Mutta tää on ulkomuodoltaan samanlainen kuin toi 125. Tosiaan pitää nyt tässä vaiheessa sanoa, että nää 110 ja 125 ei tarkoita siis sitä cc-määrää, mitä ne vastaa, vaan ne on enemmänkin siis ihan vaan tuotemerkkien nimiä. On ihan sikasiisti. Valkoinen. Oh my god. Mä sanoisin, että tää on periaatteessa premium-versio tästä B110 ja sitten taas tavallaan tää 125 on premium-versio vielä tosta. Eli tässä on kaksi kertaa isompi akkukapasiteetti kuin näissä kahdessa. Eli näissä kahdessa on 1440 wattituntia akkukapasiteettia ja sitten tässä 125 on kaksi kertaa se määrä. Eli 2880 wattituntia. Ja vaikka nämä 110 ja 125 nämä näyttää samoilta ulkopuolisesti, näissä on pieniä eroja, että periaatteessa äänimaailma näissä kahdessa on sama ja kiihtyvyys luonnollisesti hyvin samanlainen, mutta tää runko on jonkin verran painavempi, niin itse asiassa näistä kaikista kolmesta tää on kaikista hitain kiihtymään. Tässä kun on 3 kW moottori, niin tää nyt luonnollisesti on paljon tehokkaampi, mutta kaupunkiajossa näillä kahdella ei hirveästi väliä niin kuin eroi oo. Moottorit on koomisesti näissä kahdessa samannäköiset. Et mä veikkaan, että tässä on nimenomaan vaan se moottoriohjain on vaan heikompi. Näiden erona on myös siis se, että tänne alas mahtuu vaan yksi akku, kun taas tonne alle saa kaksi. Että siellä on semmonen pieni seinämä, että sen tonne ihan syvemmälle ei saa sitä. Ehkä sen saisi jotenkin modattua, en tiiä. Mutta jos haluaa isompaa akkukapasiteettia, niin homma saman tien toi. Säilytystila. Skootterit yleensä hommataan, ainakin näin mulle kerrottiin kommenteissa, että skootterit hommataan sen takia, että niissä on säilytystilaa. No, tässä skootterissa ei ole säilytystilaa. Periaatteessa tässä takana tähän saa semmosen boksin voi ostaa, mihin saat säilyttää. Mutta noissa kahdessa niin löytyy sit täältä takaa tämmönen. Aloitetaan nyt vaikka tästä 110. Näissä on myös erilaiset avaimet. Avaimen erona on, että ylipäätänsä tässä runkomallissa niin on avaimen paikka. Ja sitten tässä on tämmönen kauko-ohjain, millä saa lukkoon tai sitten virrat päälle. No nyt mä laitan sen lukkoon just. Eli laitetaan se auki. Noin. Me halutaan tää auki. Näin. Ja tänne tulee semmonen 27 litran säilytystila, mikä on suhteellisen, mitä sinne mahtuisi? Mahtuisi sinne 20 pärää? Just, just. Täältä paljastuu sit kans tää, mistä pääsee sinne akkulokeroon käsiksi. Eli kun vedetään se tuolta, niin se aukee. Ja nää kaikki akut on siis saman kokoisia. Eli nää on näitä tämmösiä tietynlaisia blokkeja. Nää oli jokseenkin vesitiiviitä jopa. Jos mä en ihan väärin muista, niin IP56, mut jotain sinne päin se ainakin oli. Mikä on aika kiva. Näissähän ei oo siis mitään semmoista varsinaista vesisuojaa, niin kuin et tonne ei pääsis vettä. Joten siinä mielessä ihan hyvä myös, että ne on vesitiiviitä. Tai ei mikään oo vesitiivis, katteekö vesistä. Mä sanoisin, merkittävin ero nimenomaan tavallaan tässä runkomallissa tohon pikkuseen B110, niin on se, että niin kuin laadullisesti mä sanoisin, että näistä tuntuu se isoin ero. Että tää selkeästi tuntuu enemmän premiumilta ja toi tuntuu semmoselta tavallaan Segwayn ehkä halvimmalta sähkömopolta, mitä niillä on. Musta tuntuu, että mä puhun niitä nyt pussiin, koska niillä varmaan on jotain halvempiakin. Fuck. Mut anyways. Niin tässä on selkeästi materiaalit, kaikki tuntuu paremmalta. Mä itse asiassa tykkään ton kaasukahvasta avistuksen enemmän. Tää jotenkin tuntuu aika halvalta. Tää on niinku tämmönen tosi muovinen.
Toikin on muovinen, mutta se on niinku tyyliin vähän niinku sopii siihen koko malliin paremmin. Eroina sitten niinku tässä 110 tuohon 125, niin on noin peilitkin. Että nämä peilit molemmissa on samanlaiset näissä kympeissä. Ja sitten mä en tiedä, mutta mä silloin näin, kun mä tätä ajoin, niin tää Segwayn valo syttyy. Oh my god, tää on niinku Mersu tai joku semmonen. Tää syttyy pimeällä. Sitten tosi himmeesti. Mä en tiedä. Mun mielestä mä en nähnyt, että tossa olisi mitään semmoista lediä. Mutta tää... Niin, en tiedä. Mutta tää ainakin syttyy. Very cool. Valothan näissä on niinku silleen suhteellisen samanlaiset. Kaikki on semmonen, valokaari on semmonen kivan tasainen. Ja et todellakaan tuu haikäsee ketään näillä valoilla, mitä mä itse arvostan, koska ärsyttää sikana, kun jollakin mompolla on valot ihan vittu taivaissa. Tässä on pitkät valot, 125 on pitkät valot. Tässä ei valitettavasti oo pitkiä valoja. Toi kyllä valaisee silti aika hyvin, mut sekin valokaari on aika kapea verrattuna niinku näitten valokaariin, et se on niinku oikeesti merkittävästi leveempi. Tää varmaan ehkä tuo jopa enemmän turvaakin, jos silleen voi miettiä. Renkaissa on jokaisessa eroa. Eli tos 3 kW, niin siinä on oikeesti leveämmät renkaat. Ja tässä 110, niin on aavistuksen kapeemmat. Ja sit vielä tässä B110 on ihan ylivoimaisesti kaikista kapeemmat. Ja ne on todella pieni. Jarrut näissä kaikissa on samantyyppiset. Se jarrutusfiilis on hyvin samanlainen. Mä aavistuksen tykkään tästä. No en mä tiedä kyllä. Vähän vaikea sanoa. Tässä on kaikista voimakkain siis toi regeneroiva jarru, eli se jarrutusvoima, mitä tuossa moottorissa tavallaan tapahtuu, niin muutetaan takas sähköenergiaksi tonne akkuun. Oikeesti sille ei saa varsinaisesti lisää kilometrejä. Okei. Mä nyt piippaat. Elää huura. Nyt sinä hiljaa. Niin, regeneroivalla jarrulla ei oikeastaan saa mitään merkittävää niin kuin lisäkilometrejä. Et tyyliin koko matkan aikana sä saat semmosen tyyliin maks 10%. Eli jos sä ajat tolla 50 kilometriä, niin sä ihan maksimissaan saat 5 kilometriä siihen lisää. Ja epäilen sitäkin. Ja näissä on sen verran se heikko se. Mutta tässä B110, niin tosiaan ei ole mitään regeneroivaa jarrua ainakaan. Mä en sitä huomannut. Jos siinä on semmonen. Tässäkin on, mutta se on todella, todella pikkunen. Joten näistä kaikista ehdottomasti toi on sinänsä niinku siinä mielessä paras. Se ei ainakaan tuu jäämään jalkoihin. Tän kanssa mä sanoisin, että kaupungissa, jos sä ajat, niin saattaa olla ehkä valoissa tehdä pientä tuskaa. Samaa tekee toi B110. Et silloin kun sä lähet siitä ihan paikaltaan, niin se on tosi hidas se alkukiihtyys, mutta sitten kun mä sen meet jotain 20, niin sit yhtäkkiä taas kiihtyy taas. Et se on vähän siinä ja siinä. Palatakseni avaimeen, B110 on tämmönen NFC hieno lipuke. Tää on vaan näyttää tätä korttia tohon näytölle ja sit se käynnistyy. Tadaa! Tosi kiva. Ehkä vähän semmonen Tesla-mainen tyyli periaatteessa. Voidaan avaa tää kans. Eli täällä alhaalla takana piilossa on tämmönen avainlokero ja sieltä paljastuu sitten tosiaan tää akku. Tää akku on vähän eri mallinen kuin nämä muut. Et se ei ole ihan samanlainen. Ymmärtääkseni niissä pitäisi olla niitä samoja kennoja ja kaikki muut pitäisi olla niinku periaatteessa ihan sama. Mutta tässä ei tosiaan ole säilytysilaa, koska all used by the battery. Ja tästä samasta mallista itse asiassa on semmonen olemassa 25 km/h nopeuksinen malli. Se on ihan identtinen samalla akulla ja kaikki. Mut niinku ainoa mikä siinä vaan on erona, niin on se, että se on rajoitettu 25. Se olisi itse asiassa ihan hauska nähdä. Mitä mä nyt teen? Miksi se ei mene kiinni? Mutta näissä kaikissa on semmosia pieniä eroja toistensa kanssa. Ylivoimaisesti kaikista laadukkaimman ja premiumimman tuntuinen niin on tää E125. Siinä on eniten teho, kiihtyy parhaiten, iso, kirjaimellisesti tuplasti isompi akku. Ulkonäöllisesti päivitetty versio tästä on tää rajoitettu erä näitä E110. Jos mun näistä joku pitäisi valita, niin itse asiassa mä ottaisin tän B110, koska siitä mä ehkä tykkäsin eniten nimenomaan kaupungissa ajaa.
vaikka välillä tuntui vähän tuskaselta valoista varsinkin, mutta toi on niin pieni, kompakti, toi on tosi kevyt. Mä sanoisin, että hands down ehkä yksi hauskimmista city-mopoista, mitä mä oon näistä kokeillut. Jos sä asut Kotkassa tai täällä lähiseudulla, niin tuu ihmeessä käymään täällä motoboxin luona ja pääset sinne sitten tsiikailemaan. Niillä on itse asiassa aika laaja valikoima kaikenlaisia erilaisia sähköhärveleitä. Niillä on sähköpyöriä, sit siellä oli supersökö ja kaikkea muut semmoista siistiä. Ne oli sähkömönkkäreitä kuulemma ollut kans myynnissä. Kiitos Vitille, joka itse asiassa mahdollisti tämän reissun tänne Kotkaan. Voit käydä katsomassa itse asiassa näistä kaikista sähkömopoista omat arvostelut mun kanavalta, joten käy tsiikaa. Thank you. Bye. Yeah, you are in, yes. That's what she said. Jos sä asut Kotkassa, oot Kotkan lähiseudulla. Vittu, fuck you oikeesti, fucking bitch. No vielä kerran.